Lehmustojen yksinhuoltajaperheeseen kuuluu äiti sekä 3 tytärtä. 2 tytöistä soittaa Sarka-nimisessä yhtyeessä, johon kuuluu myös 3 muuta pitkäaikaista ystävää. Me ollaan Sarka, hyvinkääläinen tyttöbändi, kohta soitettu 10 vuotta yhdessä. 2005 ensimmäiset keikat ja EP:itä ollaan tehty muutama kappale. Vaikka Sarka on soittanut jo 10 vuotta yhdessä, he tarvitsevat asennekasvatusta tullakseen oikeaksi rock-yhtyeeksi. Siinä asiassa Duutsonit voivat auttaa. Tervetuloa! Hyvää huomenta kaikille. Kello on 7 aamulla. Me ollaan saavut tänne Hyvinkäälle. Tässä Jarno ja HP pistää savusukeltajan varusteita päälle, koska Jutta on ollut jonkin aikaa ja hämmentää tuolla Lehmustoilla. Ja pian tapahtuu sellainen niin sanottu aamuyllätys. Pikku Kepponen. On tosi kyseessä nyt. Noniin. Ajoneuvoon nouse. Lehmustojen pihan perällä on Sarka-yhtyeen treenikämppä. Jukka hiipii paikalle tyttöjen tietämättä. Perheen äiti on pihalla, mutta hän on mukana Duutsonien juonessa. Alright, pistää bändikämppä tulee. Hyvältä näyttää. Pistetään meidän ässä jatka, kato ensimmäisenä paikalle. Lyötetään nyt. Noniin, tsemppiä jätkä. Palomiehet tuli. Sieltä nousee vaan savu. Sieltä nousee savua. Sieltä nousee savu. Miksi olet kohdannut sinne? Hyvä johto selvitys kohteena ulkovaja. Siis luojan kiitos, miten nopea palokunta? Ensitietojen mukaan ulkovaja palaa 1 potilas sisällä. Onko ambulanssi tulossa? On tulossa jo. Siellä on joku nyt. Ei voi olla totta! Potilas ulkona, elvytystoimet aloitettu. Tuntuuko pulssi? Kääntäkää kyljellä. Pulssi tuntuu hengittää. Hei, kaveri. Tää on joku vitun punni. Ambulanssi on noin 2 minuuttia niin kohteessa. Sä oot vetänyt jotain röökiä tietysti siellä. Hei tytöt! Duutsonit tuli taloon! Yllätys! Mitä mä kuulin? Se on joku pummi! Huomenta! Kuka mua haukku pummiksi? Hei, kiitoksia kun pyysitte meidät tänne vierailuun. Teillä on aika mukava tämmönen kommuuni tässä. Tytöt ja me. Hyvin sä vedit ton roolin tossa. Kattokaa tytöt, mitä mammalla on. Se on ollut mukana juonessa.
Doodsonien tehtävänä tässä jaksossa on opettaa Sarka-bändille oikeaa rokkiasennetta. Lehmuston perheessä on 3 tytärtä. Vanhin heistä on Amanda, joka on Sarkan kitaristi ja jolle bändin toiminta on kaikki kaikessa. Doodsonien tulipalo treenikämpällä ja soittimien menetyksen uhka järkytti hänet pahasti. Mä olin sillä hetkellä suihkussa ja sitten tää meidän pienempi sisko Saara tuli sinne ihan paniikissa. Treenissä on tulessa. Ja mä olin ihan, mitä? Sitten mä juoksen pyyhä päältä ne ulos. Ja sydän hakkas niin 1100, ettei ole ikinä. Koska toi on niin kuitenkin silleen semmoinen paikka, joka on tosi tärkeä. Sieltä ei voi menettää niin mitään. Lehmuston perheen toiseksi vanhin tytär Sandra on Sarka-yhtyeen rumpali. Lisäksi hän harrastaa bandojen keräilyä. Täällä on pari pandaa. Eikö se ole uhanalainen? No nyt täältä. Se selitys löytyy minkä takia. Mikäs näiden pandojen tarina on? Mun lempieläin. No niin sulosia. Tiedätkö muuten sen, että sehän on täyttä huuhaa tämmöis kasvissyöjä? Pandathan oikeesti syö lihaa. Joo, kyllä mä tiedän. Mä en tiennyt. Naaras syö yleensä uroksen parittelun jälkeen. Eikä syö. Ja sitten se imee sieltä, kato niinku kallosta veret. Mä uskoin, että vau, siistiä. Vitsi, panda onkin siistiä eläin. Nuorin Lehmuston perheen tyttäristä on Saara, joka ei soita bändissä, mutta toimii Sarkan roudarina. Lisäksi hän harrastaa ratsastusta. Mitäs? Sulla on siis perusmerkki. Tää on niin kuin ratsastusmaisteri. Joo, melkein. Okei. Doodsonien tehtävänä on opettaa Sarka-yhtyeelle oikeaa rokkiasennetta. Sitä ennen he tutustuvat lehmustoihin paremmin perheen yhteisen ratsastusharrastuksen parissa. Joo, just. Hyvinhän se menee. Vähän toi taka-alainen toi. Ai. Joo, kato, hyvä Saara. Nyt on oikeet otteet. Raippaa vaan, kunnolla raippaa vaan. Hei, tältä hevoselta varisi jotain. Onko se hevosen lompsa? Onko siellä mitään? Ai. Miljoonat talta. Hei, tehdään silleen, että häviäjä joutuu pistää kätensä tohon sähköpaaluun. Joo. Onko molemmat hevoset valmiit? Onko ratsastajat valmiit? No niin, ei muuta kuin kisa käyntiin. N-Y-T, nyt! Hirveän tasakirja oli, mutta niin voittaja löytyy sieltä! Heppa ja Saara! Mitäs eli HP sä hävisit, joten joudut ottamaan pienen sähköiskun. No siis sähkön kanssa menee aina hermot. Oikeesti palaa pinna niinku saman tien. Vaikka mä tiedän jo mistä. Ne muuta on vaan siitä kiinni. Toi! Ei oo koskaan jytkähtänyt näin lujaa tuonne. Aivan tuloo läpi. Mutta hieno kamppailu, hieno taisto. Perheeseen on nyt tutustuttu perin pohjin ja seuraavaksi Doodsonien rokkikoulutus voi alkaa. 1, 2, 3, 4!
Dudesonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Lehmuston perheeseen Hyvinkäälle. Dudesonien tehtävä on opettaa tyttöbändi Sarkalle oikeaa rokkiasennetta. Hei, kertokaa lisää tuosta teidän bändin jutusta. Millaista musaa te veivaatte? Semmoista suomenkielistä pop-rockia. Itse ollaan aina tehty biisit. Ja... Eli äiti on manageri ja te niin ootte sitten se pumppu. No siis Sarka merkitsee mulle ihan, siis se on mulle ihan elämäntapa. Se intohimo, mikä on ollut aina musiikki, on vaan niinku kasvaa koko ajan, kun saa tehdä tätä omaa juttuunsa. Mun mielestä se on sairaan siistiä noissa mimmeissä, että kun ne on ollut just silleen, että jäkkö ihan nuoruudesta asti yhdessä ja just sitä samaa fiilistä, mikä meissä on, että me ollaan Dudesoneiden kanssa vähän niin kuin veljeksi, niin nämä on niin kuin sisaruksia. Meillä olisikin tämmönen oikein loistava idea, kun te olette noin ihani, niin haluaisitteko te päästä meidän bändiin? No todellakin. Te päästä nyt aluksi ainakin roudareiksi. No niin, roudari. Nyt pojat. Roudaa, jaksaa. Tonne noin, hei nyt. No niin, mene, no niin, antaa. Hei, pojat. Raippo, esiin. Au! Et teiltä pärjää alkuun. Ne pitää olla paljon nopeampia. Mulla on vielä vähän auki, että kuka tätä soittaa? Voit sä vähän jeesaa monojen piuhojen kanssa, koska mä en ymmärrä minne ne menee. Dudesonit ovat löytäneet Sarka-yhtyeessä puutteen. Dudesonien mielestä yhtyeen soitto ja lava-show kaipaa lisää asennetta. Mihinkä mä kiinnitin eniten huomiota oli selkeästi sinne rumpalin puolelle ja tavallaan miten se soittaa. Soittaa niin kuin tosi teknisesti ja niin kuin, tai sille, että mun mielestä hyvällä tatsilla, mutta vähän pitäisi saada sellaista niin kuin rockifiilistä, että se menee vähän liikaa siihen, että keskittyy vaan soittaa. Nyt pitää saada siihen vähän niin kuin fiilistä mukaan sen kautta, että sieltä lähtee niin kuin asenteella. Se on niin kuin iso meininkiä sellaista, että ei ole vaan niin kuin tätä näin, että nyt meillä on tässä rockikeikka, vaan se pitää saada niin kuin... Se on ihan sama, mitä sä sanot, että teet sen, kunhan sä teet sen aina täysinä. Tiedätkö, sydämestä ja sielusta rivittele. Hyvin toimii. No niin. Dudesonien soittotaito oli mielenkiintoista. Vähän kehnoa, mutta asenne oli kohdallaan. Se oli kyllä siitä propsit, ehdottomasti. Eiks mä ollut ihan hemmetin hyviä, mitä sanoo yleisö? Joo. Kiitos näitä mahtava yleisö. Paras yleisö ikinä, koska olette meidän ensimmäinen yleisö. Siis faktahan on, että meitähän on monesti luultu rockibändiksi ja niin kuin sen tänään nähtiin, niin ihan syystä. Vaikka musasta mä en tiedä yhtään mitään, mutta se fiilis, mikä saa tuolla päälle, niin se on se meidän missio. Meidän korsi tähän kekoon on se, että opetetaan tähän rock-asennetta. No huomennahan se räjähtää, nimittäin on hieman uusi komento. Annetaan niille sellaista potkua, että ristus oksat pois.
Yön jälkeen Dudsonit ottavat komennon ja opettavat sarkayhtyeelle oikeaa rokkiasennetta. Mutta ennen nukkumaan menoa luvassa on vielä yksi pieni yllätys. Sandra keräilee kaiken näköisiä pandoja. Mä oon Jarppi ja mä oon jättiläispanda. Tytölle pieni yllätys. Otetaan hirveän kasa niitä pannoja ja sit heitetään ne kaikki sen päälle. Joo, hyvä idea. Mä en varmaan ikinä säikähtänyt noin. Sanottiin, että aletaan sulle hirveä kasa ja kaadetaan se sun päälle. Niin, pieni paller. Pieni musta. Tää ei näyttää alta, mutta panda kyllä hymyilee aika leviä. 1, 2. Dudsonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Lehmuston perheeseen Hyvinkäälle. Heidän tehtävänsä on opettaa talon tyttärien sarkayhtyeelle oikeaa rokkiasennetta. Toi oli kyllä 10 sisään. Lehmuston pihalle! Koko koukkarukkaa sähti ulos! No niin, sinne vaan. Tänne rivi. Mars. Eilen me vähän tutkailtiin teidän elämää ja tuo musiikki tosiaan on lähellä sydäntä, mutta tänään Dudsonit ottaa valla. Kyllä. Me ollaan järjestetty teille tänään keikka. Viimeisen päälle niin, että pääsette vetää kunnon yleisölle siellä ja veivaa ihan tosissaan ne uudet biisit. Mut yksi mitä me katsottiin, niin tää niinku rock and roll spirit. Siihen meillä on varmasti annettavaa, että niinku se oikein se rokki silleen kipinöi siellä sisällä. Eli tänään tullaan pitämään Dudsoneiden School of Rock, joka valmistaa teidät illan keikkaa. On aika nostaa isännän viiri ilmoille ja sehän tarkoittaa sitä, että Dudsonilla on komennusvalta tänään. Hyvä, eli Dudsoniden School of Rock ja tänne on tullut arvovaltainen vieras suoraan Las Vegasista. Tää on sellainen manageri, että varokaa vaan, älkää säikkykö. King Sharpi haluaisi puhutella. Hän pyytää teitä suutelemaan sormusta, että tulee. Joo, juuri. Mieluusti sitä punaista keskellä. Ja seuraava, olkaa hyvä. Joo, sit mä opetin Ozzy Osbournelle kaiken, mitä se tietää rock and rollista. Frank Sinatra on ensimmäinen poikani rakkausavioliitosta. Tänään I will check out if you have what it takes. Joo, hän on puhunut. Dudsonien rokkikoulu on alkanut. Dudsoneilla on 10 tuntia aikaa valmentaa sarka uransa tärkeimmälle keikalle. Rock and roll, kun kaikki nyt tietää, niin siinä on attitude, eikö se niinku se ase? Tietääkö se tytöt, mikä tää on? Televisio, Everybody who's everybody, they all trash televisions. So tänään pistää TV paskaksi. You gotta feel angry! Nyt kaikki ne patomat. Yes! That's the spirit! Come on! Yes! That's the spirit! This way! It's light up! Yeah! Go,
the first step. But now you might want to take a bit further. Follow me. Vertaa tulee. Guys. Quick lesson. Very important lesson. Boots. Oikea asenne. Yes. Real rock stars. On the roof of a hotel. All right, who's next? Yes. Noniin. Otetaan kolmasella. 1, 2. Rock and roll right there. Toi sama fiilis, mikä teille tuli tossa, kun te pääsitte irti. Ja jokainen, joka heitti sen, niin te huusitte ihan älyttömästi. Se pitää tulla saman tien, kun te menette lavalle, otatte sen soittimen käteen, niin se sama fiilis pitää olla heti siinä ekasta soinnusta lähtien. Kyllä. Dudesonit ovat järjestäneet yllätyksenä Sarkan tytöille sanomalehteen ison jutun illan keikasta. Tonight! Check this! No. Kyllä. Tää näyttää ihan teiltä. Niin näyttää. What does it say? Dudesonit ja Sarka tänään kello 19 Hyvinkään kaupungintalon aulassa. Ikärajaton päihteetön vapaa pääsy, johon 281 pääsee sisälle. Hey, rock and roll! Tonight we're gonna be in City Hall. Lehmuston perheen vanhin tytär Amanda joutuu Dudesonien rokkikoulun tarkkailuluokalle, jossa hänelle opetetaan tärkeä rokkarin perustaito. Now my golden boy Jukka is gonna teach you some very skillful rock and roll. Pallo ripse. Tää olisi se, niin kuin se juttu. Mitä? Okei. Rupesitko se jännittää? Niin kun lähtee tajua. Ai miksi? En mä tiedä. Jännittää. Mutta koitetaan aika vedellä, koska se on tärkeää, että sä saat niinku puhaltaa sen oikealla tavalla. Joo. Eli näin. Don't worry about it. You're gonna all good hands. Take care of it. Tuutko säkin koittaa tällä vedellä? Joo. Vähän vielä lisää niinku tohon suuntaan. Vähän pienemmälle huulia. Joo, just hyvä. Hyvällä rupee näyttää. Joo, toi menee tosi hyvin. Jos sä puhallat, niin mä voin tökkää sen soidun sinne. Ja sitten tolleen ja suu vaan kiinni. Ja se on siinä. Ihan sairaan hyvä! Tämä on niinku suoraan jostain friikkisirkuksesta. Joo. Yes! Täällä on! Aivan niinku oppikirjoissa! Vitsi! Tää on rock and roll. Mikä se oli? Rock and roll! Se on heittäytymistä. Ei, vaikka meinas lähtee tajua käydä vähän jaloillaan, niin... Doesn't matter if you get knocked down. You just gotta get it back up. That's rock and roll. Seuraavaksi Sarka-yhtyeen tyttöjen pitää oppia itsevarmuutta ja hurmaustaitoja. Amanda saa tehtäväksi hurmata kadulla vieraan miehen, joka hänen pitää houkutella mukaansa. Pysähtykää tohon. Terve. Mä en voinut olla huomaamatta, sulla oli ihan huikea charmi, kun te ajoitte tosta ohi. Jotenkin niinku loisti sieltä oikein autosta saakka ulos.
Oli pakko. Ei mut hei, sellaista vaan, että meillä olisi tässä keikkabussissa vähän tilaa. Niin. Että jos olisit halunnut lähteä mun mukaan hetkeksi siihen vähän kattelemaan. Mennäänkö se? Ei. Ei. Mulla on kiire. Oikeesti. Haluaisit sä lähteä mun mukaan? Eikö mä sais varastaa hetkeksi? Kuule mä saan. Tuossa olisi ollut tosi hyvä tuossa liikennevaloissa. Siis flirttailussa se tärkeä homma on se itsevarmuus. Ja silloin kun on saanut parit rukkaiset, niin yleensä se rapisee aika lailla. Oma ala luottaa. Terve! Saisinko mä hetkeksi pysäyttää teidät? Joo. Mä ehtisin silleen seuraa hetkeksi chillaille tonne meidän keikkapakulle ja mietin, että jos te lähtisitte mun mukaan hetkeksi käymään siinä. No niin, eiköhän mennä. Nyt lähti 2-0. Iso pärjyä. Te voisitte vielä silleen kantaa mut sinne. Ai niin, että me kannettais. Joo, tästä vaan tälleen. Noniin. Ja kannatte mut. Moro. Mitä se teille lupas? Illan. Oottaks te naimisissa? Välillä ja välillä. Mitä annatte niin kuitenkin flirttitaidolle? Niin katse kohdallaan ja vähän vinkkiä ja... Menin vähän hämille, yleensä en mene. Siistiä. Ei mitään, jatkakaa samaa mallia. Mä menen parkuriin. Hyvät päivän jatkat. Moro. On Sarkan viimeisen oppitunnin aika. Dudesonit opettavat tytöille klassisen rokkarin taidon.